Terve. Niin, me ollaan minä ja mun pikkuveli. Moi. Niin me ollaan täällä, lopeta se pallon rämpyttäminen. Niin me ollaan täällä meidän koululla Sikasta tällä jalkapallolla. Potkitaan tohon seinään. Ja Kivijojan koululla. niin, Kivijojan koululla. Ja tää Niku aloittaa. Siitä vaikka potkaset. Joo, nyt me mennään potkaseen. Älä koske siihen, sulle tulee kirjain. Mitä helkuttia? Ei jumala, siinä on joku pallero. Onko mä potkasen tää? Mä potkasen tää. Älä koske siihen, älä koske! Kumipalle. Potkasin sitten tuo. Joo. Nyt potkasen kumikakkapalloa. Oh! Se räjähti! Hei saamari! Ja se on aivan Ei tyssy. saatana tää tyssy. Ei vitsit, okei, tästä tuli vähän faili, joo. Otetaan tuo toinen pala tuolla. Joo moi, joo, tää oli vaan fail video, joten joo moi.